ei ole kyllä mitään jätetty pois. Että tiettyjä kohtia on vähän laimennettu kylläkin, just sen takia, koska mä en halua tästä mitään koulukirjaa. Eikä musta nyt muutenkaan saa mitään koulukirjaa, mutta sinänsä niin silleen, että kerrotaan asiat niin kuin ne on, eikä tehdä niistä niin kuin isompaa kuin se oikeasti oli. Mä uskon, että me onnistuttiin aika hyvin. Just toi viimeinen kausi, niin se ehkä mua vähän, niin kuin, mä oon kuitenkin semmoinen, että mä en halua kenenkään niin kuin, tunteita satuttaa, niin se, ei mun työunet on mennyt, mutta vähän mä silleen, että olisiko voinut olla vielä laajempi siinä, mutta me sovittiin, että meillä on tietokilpailu siitä, että kumpi tuntee mun elämää paremmin, Ari vai minä. Mutta se on kyllä totta, täytyy nostaa hattua, että sä kyllä tiedät, koska eilen kun oltiin Veikkauksessa, niin joku kysymys, mikä tuli, niin Ari vastasi siihen. Ja se vastasi kyllä ihan just sillä lailla, kun mä olisin vastannut. Kesän mä olin jäällä poikien kanssa ja vähän elokuussakin, mutta nyt en ole viime aikoina ollut. Ja tähän asti ei ole kyllä semmoista poltetta vielä tullut, että jäälle on kiva mennä, mutta se, että lähtee sinne niin kun se tosissaan, niin sitä fiilistä ei ole tullut. Mutta se, että nyt kun mä menen takaisin ensi viikolla tonne ja varmasti menen halleille katsoa pelejä, niin sit varmaan niin ensimmäisen kerran tulee sellaisia fiiliksiä, että mielellään kohtaan. Tähän asti tämä on kuitenkin ollut vähän tämmöistä kesää ja lomaa ja se jääkiekko ei ole ollut silleen muutenkaan niin kuin mielessä paljon, mutta kyllä tässä tulee vierotusoireita varmasti matkan varrelle, että kuitenkin tätä juttua on tehnyt niin pitkään ja tästä on nauttinut ja kyllähän niin kuin kaikki tietää, niin lopettaminen jostain rakkaasta ei se ole helppoa. Mutta se, että kun ollaan puhuttu tuosta jokerikuviostakin, ja osa musta vielä halusi pelatakin, niin tosiaan se, että miten se tulee sitten jonain päivänä kun herää, että haluuko oikeasti vielä pelaa jotain. Mä luulen, että ei, mutta mielenkiintoista nähdä, miten kroppa tulee kertomaan, mutta aika näyttää se. Ja kyllähän mä lätkän piirissä tulen varmasti olemaan myös Daxin osalta ja täälläkin, että ei tämä en lätkää missään nimessä niin unohda ja poista mun elämästä. No Jalliksen kanssa vähän puhuttiin sitä eilen, mutta sovittiin, että otetaan nyt ihan rauhassa, että katsotaan miten tämä tilanne tästä edistyy. Että kyllä se ihan mahdollista on, mutta sitä pitää miettiä sitten tarkkaan. Tostahan se lööppi nyt tuli. Tämä muu tilaisuus on ihan turhaa, toi tulee miten. Mä oon puhunut Jalliksen. Mä oon lopettanut ottelusta. Kirjasta ei puhu kukaan mitään.